Huomenna ajattelin tehdä tällaisen elämäni ensimmäisen My Day-videon. Toivottavasti tästä päivästä tulee jotenkin jännä. Katsotaan, olen menossa töihin ja sen jälkeen impro-kurssi harjoituksiin, koska mä harrastan nykyään teatteri, ilmaisu, taidon. Improvisaatiota. Niin, sieltäkin olisi vähän se videomatsku, mutta pistetään päivä käyntiin. Mä just laitoin itteni ja mä oon valmis lähteä nyt töihin. Vähän väsynyt, koska mä oon nukkunut tosi huonosti ja tosi vähän. Ja pikkasen joulustressiä tässä päällä, mutta kyllä se tästä. No niin. Voi ei. Heti työmatkalla mä huomasin sitten yhden kohtalokkaan seurauksen yhdelle pikkulinnulle. Katsokaa. Mitä tää sitten enteilee mulle? En mä tiedä. Mutta harvoin näitä työmatkalla törmää. En näkee kuolleen linnun maassa. Luonto on kamala. Tänne Alepaan katto aamupalaa, mutta tuolla ei oikein mitään hyvä sellaista tekisi mieli, koska en tiedä, sanottaisin tuore tiskelkiitos. Croissantti ja mä en saa oikein itse nyt kunnolla käyntiin nyt tänä aamuna. Jotenkin semmonen todella kankea olo. Mutta jotenkin täytyy saada vaikka kahvin kautta itteni niin kuin sille vähän pirteämmäksi tää. Tulee energiaa. Joo, olen päätynyt tähän ystävieni pariin. Toivottavasti hyvää huomenta. Tässä on Topi Ankka. Mites Topis, miten aamu on lähtenyt käyntiin? Onko se mennyt ihan jees? Siivet on taas kunnossa vai lähdetkö taas lentämään? Sitten tässä on Sari. Moi Sari. Ja täällä on muut pentueet. Te olette vähän myöhässä, tyypit. Muuttolinnut lähti jo, niin te olette vielä täällä. Voi voi. Sitten ollaan yläkerrassa joo. Ja mennään sitten sisälle. Mä keitän siellä kahvia. Koska mun tapana on keittää, ellei joku on kerännyt keittää aamukahvit, mutta ainakin mä teen aamukuuro itselleni aamupalaksi. No niin. Nyt ollaan mun työpisteessä. Piti vaan kirjoitus sisään tonne. Tämmönen työ kannettava mulla on ja mä en saa mitään suusta auki, koska mä en ole kerennyt juomaan aamukahvia. Ja mä en olekin jo sille aamuihminen, että mä oon kauhean puhelijalla tuulella. Mä oon tosi pahalla niin, että mä oon vähän tyhjäsuinen ja tyhjäpäinen. Mutta kyllä se siitä, kun mä rupean maitoa kahvia saamaan, niin piristyy päivä, niin sit mulla on vähän semmonen vähän energisempi olo. Joo. Siinä mun aamupala, puuroa ja kahvia. Jos näille lähtis, niin päivä käyntiin, niin saisi vähän energiaa tälle päivälle. Sitten vähän jotain piristysruiskettä. Jees, nyt tässä työpäivän aikana, niin
mä päätin lähteä karkkikauppaan, koska mä huomasin, että tänään on mun vuosipäivät ollut töissä ja ajattelin sitten sen kunniaksi piristää työkavereita, koska ne on niin ihania ja kivoja, niin yllättämällä ostamallaan karkkia ja nyt kävin Sörkän karkkikaupassa, jossa on ihan tajuton määrä niin kuin valikoimia näitä ja mitä ne sanoit, siis ihan mieletön, katsokaa nyt. Jees. Noni, kattokaa. Se on ihan järkyttävä pussi. Tässä sisältä. Varmaan maistuisi. Suu auki. Täältä tulee karkki. Ai jes. Tuo on ansaittu kahvitauko. Ja et sä voi muuta sanoa kuin, että näitä on kiva pitää, että niin kuin saa aivot nollalle. Mä oon hieman piristynyt tosta aamusesta. Että nyt alkaa niin kuin ajatuskin pikkuhiljaa juoksia, mutta on sillekin vähän semmoinen tötterö olo. Mutta keitin tossa kahvit. Ja mä yleensä keitän päiväkahvit noille. Ja kuule, keitän ihan perhana hyvää kahvia. This is crazy. Your phone number. So call me maybe. It's smart to look right. And you say, my ears my number. So call me maybe. Hey! I just met you. This is crazy. Your phone number. So call me maybe. And all the number boys. Right to shame. My ears my number. So call me maybe. No niin, työpäivä on ihan lopuillaan tässä ja mä menen tämän jälkeen sitten improharjoituksiin. Ei muuta kuin menoks. No niin, mä oon nyt päässyt perille tänne improharjoituspaikkaan ja täällä on tätä jengiä tässä näin ja kyseli vähän, että saisiko tulla tänne kuvaamaan ja nyt mä sitten kuvataan yksi pikku improharkkapätkä tossa noin. Mikäs tämä nimi on tämä? Peili. Peili. Että näytän teille, miten se toimii, tämä peili. Stop. Heippa kaikki ihana, oonhan mun käsi on tiellä. Heippa! Minä olen Kujakissa. Minä olen
vihainen nainen. Minä olen vesikauhuinen koira. Minä olen talomies Huttinen. Minä olen naisen aviomies. Kuka jää? Naisen aviomies jää. Minä olen naisen aviomies. No minä olen se nainen. Minä olen niitten mäyrä. Minä olen rankkuri. Mäyrä jää. Minä olen karhu. No. Metsuri. Karhu jää. Minä olen karhu. Minä olen kirppu karhussa. Minä olen ilmes. Minä olen lumimyrsky. Minä olen kinos. Noniin, impro ohi. Mitä pidit? Joo, olihan se aika piristävää, mutta tämmönen my day. Että... Okei. Okay. Kouluarvosana tälle päivälle? Niinku 1/5, sanotaan näin. Näin on hyvä päättää mun ensimmäinen my day video, niin kiitoksia kaikille katsojille. Tilatkaa ja pistäkää peukkuu, kommentoikaa, jos ette tykkätä, niin peukkua alaspäin. Mulle ihan hiton sama, mutta oli paha päivä. Kiitos. Kiitos. Vittu, mun ruma päästä hyvin.